13. luukku aukeaa Videopukin videojoulukalenterista suoraan teille täältä Tampereen videotunturilta. Sen verta voin paristaa, että tämänkertainen luukkufilmi täällä on sarjamurhaaja elokuva, koska mikään ei lämmitä niin paljon tuon lämmintä joulumieltä kuin kunnon sarjamurhaaja trilleri, eikö totta? Ai, yeah! Mutta heti kun tiedät, kun minä alan tästä selittämään, niin kun tiedät mistä puhun, niin paina sitä tykkään nappia. Ja lopuksi sinä voit kommentoida tähän alle, että jos sinua kiinnostaa voittaa tämä arvonnassa niin kuin kotio toimitettuna sitten, että tämä on tämä Videopukin videokalenterin pelin henki, jonka te varmaan jo tiedättekin. Ja tuttuun tapaan aloitetaan tässä nyt sitten tästä elokuvasta kertominen lukemalla pätkä tätä DVD:n takakantta. Nönnönnö perustuu tosi tarinaan pahamaineisesta sarjamurhaajasta ja intensiivisestä ajojahdista. Tässä upeasti tehdyssä thrillerissä elokuvien pöpöpö ja bububo ohjaajaltaan mukana loistava tähtikaarti nönnönnö, ninninni, nönnönnö ja nönnönnö, kaveri. Zodiac ei ole tämän elokuvan nimi, mutta on järistyttävä ja unohtamaton tutkielma pakkomielteistä. Yhden halusta tappaa ja toisen halusta selvittää totuus. No niin, mikähän elokuva tässä mikähän elokuva mahtaa olla kyseessä? No, sen verran pitäisikö mun aloittaa alusta? Ei, antaa mennä. 2007 vuoden elokuva, ja tämän on ohjannut David Fincher, eli sama jätkä, joka ohjasi Sevenin. Ja moni varmaan oli vähän pettynyt tähän seuraavaan elokuvaan, koska sitten moni varmaan odotti vähän tämmöistä niin kuin Sevenin tyylistä jännärifilmiä, missä niin kuin metsästetään sarjamurhaajaa ja on tämmöisiä niin kuin jännittäviä kohtauksia tällä. Mutta tämä elokuva ei ole todellakaan yhtään semmoinen, vaan tämä ehkä enemmänkin kertoo tästä pakkomielteestä, mitä näillä ihmisillä ja varsinkin tällä henkilöllä, jonka kirjaan tämä perustuu. Eli siis tämä käsikirjoitus perustuu niin kuin tämän kirjan kirjoittamiseen. Eli tämä jätkä, joka oli töissä niin kuin täällä San Francisco Chroniclesissa, se oli semmoinen sarjakuvapiirtäjä, niin se sitten jotenkin, kun se lehti alkoi saamaan tämän sarjamurhaajan kirjeitä sitten, niin sai hirveän pakkomielteen tästä. Että se oli vähän tämmöinen arvuutusten niin kuin ratkoja ja tämmöinen niin kuin hirveän pakkomielteinen siihen, että niin kuin näihin niin kuin kryptoihin, mitä se niin kuin tämä murhaaja sitten jätti näitä. Ja se alkoi selvittää niitä, niin ihan niin kuin hirveellä vimmalla sitten kävi tämän keissin kimppuun. Eli tätä äijää ei ikinä saatu varmuudella kiinni sitten, että vaikka se lähetteli näitä kirjeitä ja niin kuin kiusas poliisia ja lehdistöä tällä, että niin kuin, te ette ikinä saa kiinni mua ja tällä. Mutta tämä on hyvin tehty elokuva, vaikka tämä nyt ei ehkä perinteisin mielin niin kuin luota tämmöiseen niin kuin jännitykseen taka-ajoihin tai niin kuin semmoiseen niin kuin stalkkauskohtauksiin, vaan nimenomaan tämän elokuvan suola on se, että tässä niin kuin annetaan niin kuin vähän niin kuin semmoisia feikki-johtolankoja tällä. Ja niin kuin tässä on hirveästi hahmoa. Yleensä mä valitan, kun leffassa on helvetisti hahmoja, mutta niin kuin tässä leffassa jotenkin tämä hahmokavalkaadi toimii hyvin. Ja kyllä David Fincher saa niin kuin äärimmäisen hyvin nämä niin kuin kaikki langat pidettyä käsissään. Siis se on ilmiömäistä. Mä voisin helposti kuvitella, totta kai se on myös käsikirjoituksen tekijöiden ansioita, mutta niin voisin helposti kuvitella, että heikommissa käsissä tämä niin lähtisi ihan lapasesta ja sitten niin olisi, että mä en niin tiedä, että miten nämä niin liittyy tähän, mutta tämä kaikki kuvakerronta, kaikki nämä tukee hyvin tätä niin tarinan, vähän niin kuin tämä aukeaa niin pikkuhiljaa tämä mysteeri, vai aukeeko, sitten vedetään matto jalkojen alta ja sitten niin kuin taas tämä kaatuu myös niin kuin paljon tämmöiseen byrokratiaan ja siihen, että kuinka niin kuin leväperäisesti tätä kytät oli oikeasti tutkinut aikanaan, koska ei oltu totuttu niin kuin tämmöiseen niin kuin sarjamurhaan ja jäljittämiseen ja myöskin niin kuin nämä oli paljon niin kuin lapsen kengissä tämmöiset niin kuin
rikospaikkatutkimukset ja sen semmoiset, kyllä. Tässä oli hyvät näyttelijät, niin kuin sanottu, niin nönnönnö ja nönnönnö kaveri, ei vaikka Robert Downey Jr. ja Mark Ruffalo ja Jake Gyllenhaal näyttelee tässä, ja myös Anthony Edwards ja lukuisa joukko muita taidokkaita näyttelijöitä, mitkä on varmasti kasvoltaan hyvin tuttuja. Ja se täytyy sanoa, että no, mulla oli tässä tää Blu-ray, mitä mä kattelin, mikä on mun hyllyssä, niin ja näin tämän muuten leffoissa heti tuoreeltaankin totta kai. Ja tykkäsin silloin ja tykkään vieläkin. Aina kun mä näen tän, niin tää aina on, tuntuu, että tää on aina freshi ja tää tuntuu vähän niinku paremmalta. Että joulukalenterista tässä nyt vähän niinku aika suuri osa on ollut tämmösiä keskinkertaisia tai paskoja filmejä, mutta tämä on oikeesti aika hyvä leffa. Niin silti tässä oli vielä se, että siis oli, niin kuin tässä Blu-raylla oli dokumentti, miten tää on tehty. Eli näytettiin kaikkea special effectsejä ja siis tässä on hirveästi niin kuin lavastettu CGI:nä, mutta niin kuin mä en tajua, miten 2007 vuonna ne on saanut niin saumattomasti niin kuin nämä efektit toimimaan, että ne on niin kuin, näyttää siltä, että se olisi kuvattu niin kuin oikeasti siihen aikakauteen niin kuin siellä. Ja niin kuin siellä niin kuin näytettiin, että talot on tehty CGI:nä, tämä joku katto oli tehty CGI:nä, koska se oli sen, siihen aikaan sen näköinen. No okei, niillä on tietysti niin kuin, etuna se, että niillä on varmasti paljon kuvitusta sieltä rikospaikalta tällä. Mutta niin kun pointti on se, että niin kun tosi saumattomasti on saatu niin kun kaikki nämä visuaaliset tehosteet saatu toimimaan. Ja niin kun mikähän vittu siinä on, että niin kun näin niin kun 15 vuotta myöhemmin, niin siis ei vaan niin kun, välillä näyttää niin paskalta studiossa kuvaltuilta efekteiltä kyllä, että niin kun siihen ilmeisesti tarvitaan sitten erittäin taidokas porukka ja ohjaaja sitten saamaan nämä efektit toimii. No, ehkä pari kertaa näkyy ihan selvästi, että no niin, nyt on tehty vähän CGI:nä, vähän ehkä tarpeettoman prameilevia joku totokset, missä on niin kuin esimerkiksi Golden Gate Bridgeiltä sieltä niin kuin se kamera kattoo sillä alaspäin näin ehkä, mutta joo, anyways, hyvin tehty elokuva, erittäin hyvin visuaalisesti tehty elokuva, hyvin kuvattu elokuva, hyvin rytmitetty elokuva, lähes täydellistä filmin tekoa kyllä tämä on niin kuin kautta linjan, ja siis pitkä elokuva, 157 minuuttia näyttää olevan tuossa, mun lukema tuossa niin kuin näyttää, mutta ei todellakaan tunnu, että olisi niin pitkä. Tämä on tietysti vaan mun mielipide, varmaan joku, joka odotti niin jotain slasheria tai Sevenin tyylistä, niin varmaan sitä, oi vittu, tämä on vittu tylsä saatana, mutta minä en kyllä sano. Ja se elokuva sitten oli kuitenkin Zodiac, vaikka se saatoi vähän tuossa paljastaa alussa, mutta tässä se on kuitenkin tämä ja tää oli mun hyllystä tää Special Edition, missä on tämmönen siisti kirjeenkuori, tämmönen kansi design, mikä on mun mielestä aika ovela. Mutta tämä olisi tässä tarjolla, jos sä et ole nähnyt Zodiacia ja haluat nähdä, niin ilman muuta suosittelen todella lämpimästi. Ja jos tosiaan haluat tämän postitettuna, niin koita onneasi, kirjoita siihen kommentti sinne alas tuohon kuvauskenttään tai tuonne kommenttikenttään, niin katsotaan, käykö arpa sinun puolestasi. Tai siis käykö silloin arpa onni, koska sieltä yhden nimen poimitsen sitten ja kirjoitan siihen, että moro moro, olet voittanut. Niin katsotaan, oletko sinä juuri se. Zodiac on oikein hyvä filmi, suosittelen. Ja tässä oli tämän päiväinen videokalenteri. Zodiac, jaman Zodiac man, come on man, Zodiac. He ain't no bullshit man, come on. Hei, huomenna nähdään jälleen kerran, videopukki palaa silloin jälleen kerran asioihin. Ja nyt minä toivotan sinulle oikein hyvää päivän jatkoa ja see you, take care man, yeah.